No niin, morjesta kaikille. Se on tohtori Nuketti täällä taas toista Minecraft Let's Play-jaksoa tässä kuvaillaan. Ja tosiaan viime jakson jälkeen tässä mulla on vähän ollaan käyty täällä louhimassa vähän kaiken näköistä. Sain jo ekat timantitkin tuossa itse asiassa kerättyä. Ja ai niin, mähän keräsin viime jaksossa villaa ja mä voisin sängyn tässä craftata nyt. Tosiaan. Niin se sänky. Ei kun mä Häh? Noin. Mä äsken kahtot mä craftasin se. No. Juu, nyt ollaan nukuttu niin. Seuraava juttu, mitä tässä voitais miettiä, niin. Meillä on täällä farmilla kerännyt nämä puut täällä kasvaa ja toista sukarkana ja yksi kurpitsakin tähän. Pari kurpitsaa tullut. Otetaan nää tästä pois. Mä voisin nyt craftata sen buketin ja laittaa tää vähän lopullisempaa sijaintiin tämä farmi tälle. Ja mulla on lapiota taaskaan. Taas mulla on ollut tommonen ekskavaattori, mutta en ihan sitä tarvitse tähän hommaan. Siitä skelee saa vähän turpia. Mä täällä on toinenkin skele. Kolmas skele. Tää kun skeleet yrittää vallottaa tän mun maailmantelu. Täällä on ruuat uuniin. Vähän vaikka tuohon dirttiä täyttää ja teinköhän tää sais sille nätisti tehtyä semmosen farmialueen. Olisin varmaan kun mä silloin tuossa aikaisemmin kattelin tätä aluetta, tähän voisi jonkun systeemin tehdä, että nämä kaksi mäennyppylää jollain sillalla vaikka yhdistää. Sinne voisi talot rakentaa päälle. Mähän voisi olla varmaan sitten. Mä voisin vaikka sen viljafarmin tehdä tähän ja tämän puufarmin tyylistä tähän tämän rinteen päälle. Niin on, mä possut laitan tänne uuniin. Niin on, mulla on näitä rautakypäriä täällä mun invissä muutama, kun tää Aerohammerin resepti, siinä nuo raudat on samassa asennossa kuin tässä kypärässä, ne
stickit loppu ja kun mä shift-klikkasin, niin se jostain sitä craftas loput raudat vääriksi. Ja siihen voi vissiin tehdä tämmösen recycleri tässä Industrial Craftissa. Se voisi olla jossain kohtaa suunnitelmaa, niin saahan kierrätettyä nämä kypärät sitten uudelleen. Ja mut lakipiikki tuli tossa nyt. Oliko se video? Nyt on tää resursseja vaativaa hommaa tää Minecraftikin pelaaminen. Täältä tää dilttiä matkaa ja noin. Tehdään semmoinen montakee taas tähän väliin, että mä kaajan muutaman puun tässä ja mä sitten rakennan tonne sitten jonkinlaisen rakennelma, jossa sitten voi olla sitä kurpitsafarmia ja viljafarmia sitten. Ja palataan pian asiaan. No niin. Saatiin siitä sitten vähän reilu pari stäkkiä puuta kerättyä, niin eiköhän noilla saa jotakin rakenneltua. Eikä näköjään nukkumassa, ettei yö tuo tänne. Mä keräsin nää kukaat tosta pois, kun on vähän rumaan näköisesti tuossa vielä. Mä oikein muista tykkään. Ja myös punainen sänky, niin minä pystyy jopa nukkumaan. Joo. Liikkees. Mä tästä nämäkin puut kaajan pois tieltä ja näin nämä tästä pois tieltä, että tähän mahtuu rakentamaan ja no, tääkin pensas pitäisi ottaa. Eikäs polttanut säppingää. Elikkäs. Tästä tämän alueen tasolta ja tuo alue varmaan täytän dirtillä ja sitten tähän rakennetaankin. Mulla on mielessä semmoinen vähän kasvihuoneen näköinen systeemi. Sellainen tähän tehdään.
mistä loppuu tää tilaakin kesken, niin otetaan puolet tosta pois. Jotta nyt tilttiä verkkoa. Vähän jotenkin imi tosta tää rantaviivaa tässä. Tääkin pitää varmaan nopeuttaa. No niin. On meillä tässä tällainen tasoitettu alue. Tähän voitais sitten... Mä ajattelin, että mä varmaan tästä niinku ihan raaka ampipuusta teen sellaisen jonkinlaisen kehyksen. Ja... mä en tiedä, olisikohan vaikka tuosta hakea hiekkaa vai olisikohan täällä jossain lähistöllä jopa aavikko, niin vois sieltä käydä hiekkaa tyhjentämässä. Niin siitä sitten saatais lasia, jolla mä teen semmosen... Se olisi niinku enimmäkseen ikkunaa, ja sitten siinä olisi vaan puukehys. Semmonen rakennus. Varmaan seuraavana vuorossa olisi kanafarmi, kun se saadaan tehtyä, mutta... Joo. Tuosta vois varmaan hiekkaa, pitää vielä miettiä, että miten se saisi sille, että se ei tää alueen ulkonäköä haittaa silleen ikävästi. Tuollakin on hiekkaa. Pitäis nuo kumipuut varmaan tuosta käydä kaatamassa, niin sieltä voi sitä aloittaa tuon kumifarmin tekeminen ja sitten ruvetaan Industrial Craftin koneita jossain kohtaa rakentaa. Tää on kyllä sen näköinen alue, että tästä mä en hiekkaa ota. Tähän mä tein hiekkarannaa sitten joskus myöhemmin. Annekaan mä nyt mulla on vähän ajatus menee raiteelta, että nyt oli tarkoitus alkaa rakentamaan ja mä nyt ei seikkaile. Mä käyn kaataan nää sitten pois, kun mulla on taas inventorista vähän tilaa tai vapautettuna. Eli. Mä tiedän sen verran, että mä tuun laajentamaan tää farmia. Tai jos en tätä, niin mä rakennan johonkin sitten isomman farmin. Jos mä tähän lähden semmoista ihan jättimäistä farmia tekemään, niin mitäs sitten sitä tuonne maan alle laajentaa ja siitä voi tulla vähän ikävän näköinen. Ehkä. Se on että mä tähän teen semmosen pienemmän farmin. Sitten myöhemmin lainaan sitä. Elikkä
tarvitsisi tehdä semmonen kaari tähän ja sitten siinä olisi tukipilari keskellä, joten tän pitää olla pari tuon tämä leveä. Olisiko se siinä? Ja 13 on väännättäköhän palikan välissä oleva tyhjä tila. Ja sitten se on 25 pitkä. Siinähän on sitä saadaan ihan hieno rakennus tehty. Pitää vähän maata postille. Hyvä, nyt tää menee kohakkaan. Ei se muuten mennyt äskenkään kohakkaan. Mun pitäisi tuolta korjata, koska muuten tässä tulee pari niin tästä välistä. Noin. Sitten täytyy olla kohta taas loppumassa. Tää varmaan kalata enemmänkin puita, koska tähän menee aika runsasti tää puu. Se vois mäkkää ihan nukkumaan vielä vaan. Koitan näitä monstereita tätä metästä. Toivotaan, että creeperi vai yllätä tässä kesken rakentelu. Okei.
Niin on, piti tänne laitetaan vähän tavaroita. Mitä puita voisi vähän istuttaa tässä samalla, kun mä tahan tältä pois. Oi. Creeperi osaa. No, läsiä tässä. Mä sitten pääsin tekemään. Mulla on aiemmin tuo Classic Combat modi, joka ottaa ton hättäkulman pois näköjään. Se on mulla unohtanut tästä modpackista. Combat Update Fighters Rise Up. Ja mä alan tässä nyt vähän miettimään, että eiköhän tämä kakkososa jatkaa 2 jaksoon, että mä nyt varmaan tämän alemman kehyksen tästä teen loppuun ja pitää varmaan sen jälkeen tehdä silleen, että se sitten tulee, se on niin kuin osa 2, jakso 2, missä sitten jatkuu tämä projekti. Mulla tulee liian pitkiä videoita. Ei, 2 palikkaa puuttuu. Näin. Ja siis tällainen tulee tähän näin. Voisin varmaan tähän tehdä tehdä sitä itse farmia tänne sisälle kuitenkin. Mulla oli siihenkin ihan oma suunnitelmansa. Jonka mä näytän ihan kohta. Ja mä otan tältä koplea. Ja otan Dirttekin sen sijassa.
Ja nyt tehtäisiin sitten silleen, että joo, eli nyt tehtäisiin silleen, että mä varmaan tästä syvennän tätä kahdella palikalla. Täällä on tällainen olemassa. Tällainen tästä voi jonkinlaista thumbnailia editoida. Kyllä mun pitää nyt tehdä sillä lailla, että mä louhitaan nämä malmit täältä pois. Niin, tässä on meillä tällaisella mallilla tämä nyt. Sitten se olisi voinut laittaa sitä niin, että kasveja tähän kasvamaan. Alkaa monsteri-invaasio olla. Niin.